Star esittää Ihan tavallinen tyttö. Osa 1. Mitä tapahtuu? On jo kai ilta. Eikö siis aamu? Kalan lattialla. Hetkinen. Onpas täällä pimeää. Koko kaupungissa. Nythän on Halloween. Halloween. Sisko! Mitä nyt, iso sisko? On mulla nimikin. Anteeksi, Graciela. No, Eerika, tää on kauheeta. On Halloween. Salamoita! No aivan sama, mennään puistoon. Ei siellä ole nyt turvallista, kun on Halloween. Sitä paitsi päivällä me pidetään bileet. Kello on vasta 10. No aivan sama. Iskäämme mennä puistoon. Minkä voin? En ole jatkanut. Ei se ole niin uninen, ettei tajua mitään. No aivan sama, mennään. Ovia. Ja ihana olla puistossa Halloweenilla. Mutta miten tämä on mahdollista? Täällähän on lunta. Miten? Tämä meidän täytyy selvittää. Eli pitää selvittää, miksi tämä on. Halloween! No aivan. Eikä tuohan oli kop, raps. Pikkusisko, mennään nyt kotiin. Ja mä käsken. Ei! Sinä menet. Minä en. Pikkusisko, huomenna on koulu. Jos jäät tänne, etkä pääse enää pois. Kyllä minä täältä pääsen. Mehän mennään tänne joka päivä. En mä oo paljon. Lähdekö mä sit ilman sua vai? Taas se ääni. Niin juuri. No, nyt me mennään. Kyllä mä saan itsekin mennä. Mä saan edelleen. Okei. Nukkumaan! Au! Meni kyllä vähän sängyn ohi. Noin pari senttiä. Bla. Isosisko on niin. Bla bla. Mä saan mitä. Katsotaan. Mielenkiintoinen. Se kissaprinsessa pääsi pakoon. Niin just. Oletteko te ihan varma tästä, siskot? Ollaan tietty. Ja mä käsken. Onhan nyt vanhin. Tiedätkö mä käsken? Ihan niinku teidän äiti. Hei, mä oon 16. Joten kai me nyt tiedämme. Eli kerrotaan vielä suunnitelma.
Nappaamme sen prinsessan, sen kissaprinsessan, joka osaa puhua. Oikeasti, kun saamme hänet, saamme niin ihanat rahat. Niin juuri, pyydetään hänestä vain lonnat ja sitten ostetaan ihana prinsessa huvilaa. Me mietitään yhdessä paljon. No niin, eli me teemme näin. Bla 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 bla. Puoli tuntia kuluu. Mitä kello on? Kello on jo... Oi ei, se on jo 11. Ouch. Olemme täällä puoli tuntia, mutta... Minä vakoilen näitä puoli tuntia, eli yhteensä tunti. Ai ei, minun täytyy nyt mennä. Olen kuulevani kissan nauntaa ja puhetta. Outoa. Mutta ei ketään näy. Ei ketään näy. Hetkinen. Tämä hamehan, siinähän on näkymättömyys. Onneksi. Nyt minä menen kotiin. Vielä nappaamme sen prinsessan, niin meistä tulee kuuluisia. Siitä alkaa elämämme miljardööreinä. Harmi, että meillä ei ole taikavoimia. Silloin se olisi helpompaa. Heillä on. Onko? No sitten saamme takuu varmasti ihanat lunnat, kun otamme myös hänen taikansa. Voi hitsi. Ne ei taida tietää, että mä oon ihan tavallinen tyttö. Eli siis ihan tavallinen kissatyttö tietysti, koska minähän en ole ihminen. Hyi kamala. Ouch. No mentis. La la la. Au. No ai chala, minä menen. Aamulla. Kenen kanssa leikkisin? No, enpä tiedä. On kouluaamu. Sisko, nyt kouluun. Kello on jo... Vai ei, se on jo 10:09 ja meidän koulu alkaa 15 yli. Nyt mennään. Entäs meidän aamupala? Aivan sama. Vielä minuutti. Eivätkä ketkään muut ole tulleet. Vai ei. Ole hiljaa ja... Sorry. Turmi, mennään. Kukas se... Siinä. Kuulu prinsessa. Niin. Saisit mulle sopia. Mullepas. Toi valehtelee. En valehtele. Toi valehtelee. Mitkä teidän nimet on? Mun nimi on... Meikä sanotaan. Roni. Ja mä oon Rani. Roni ja Rani. Okei. Moi Roni ja Rani. Moi. Mun piti sanoa eka. Moikkelis, typi. Moikka. Mun pitää mennä Oi, vielä puoli minuuttia. Pitää mennä vessaan. Voi kun edes jotkut tajuaisivat, että minä olen ihan tavallinen tyttö. Minä lähdössä vaan sanottiin, että minä mukaan seukkaan jonkun jolkkiksen kanssa, joka on laulaja. Olen pelastanut hänet pulasta. Sitten minulla on lemmikkinä mukana kuin tiikeri. No ei kyllä ikinä tajua sitä. Miten minun käy, kun heille selviää, että olen tavallinen tyttö? Voi ei,
Vai ei, vai ei. Ei. Tämä ei voi olla totta. Sitten saan kaiken huomion pois minusta. Moi, mitä minä nyt teen? No, ei auta kuin purra hammasta. Ja no, tässä. Eli, miten hänen käy? Eli Eerika. Miten Eerikan käy? Kun pojat saavat tietää tästä. Ja entäs ne ilkeät tytöt? Se selviää seuraavassa jaksossa. Muista katsoa, koska jos et katso, se on paha juttu. Paha. Hei hei!